Niin. Ellen Helo, PAMin edustajiston pitkäaikainen puheenjohtaja, jättää edustajistotyön taakseen. Kysyimme häneltä, mitä hänellä on jäänyt perinnöksi ja mitä haasteita PAMilla on tulevina vuosina edessään. Meidän alan ammattien arvostusta ja sitä toimeentulon parantamista, sitä on tehty nyt ja toivon, että sitä edelleen jatketaan. Ei se sen kummempaa ole. Tämä osana tätä kansainvälistä AY-perhettä ja sille yritetään jatkaa. Millaisia niin kuin onnistumisen kokemuksia sulla on? Siis tämä AY-työhän on semmoista pienien asioiden viemistä eteenpäin, kunnes niistä muodostuu joku suurasia. Ja sitten se onnistuminen tulee niin kuin pikkuhiljaa. Tämä minusta oli tämä kiinteistöpuolen ja siivoojien sopimus, viimeinen sopimus tästä pitkästä kaudesta ja tämän palkankorotuksen määrästä, niin se on just se, mitä me PAMina on niin kuin koko ajan haettu ja nythän se sitten loksahti kohdalle. Enemmän vielä tietysti toivoisi, että edustajisto pystyisi keskustelemaan ja ottamaan kantaa vähän yhteiskunnallisiin asioihin. Sitä minä toivon ja sen minä meinaan jättää perinnöksi uudelle edustajistolle. Meidän alan ihmisethän on pienpalkkaisia ja me ollaan nimenomaan sitä, joka äkkiä putoaa tämän köyhyysrajan alapuolelle. Että kyllä meillä siinä on niin paljon haastetta, että jos me vaan onnistutaan pinnistelemään itsemme sen yläpuolelle, että me edes tullaan toimeen palkallamme, niin siinä on ihan tarpeeksi haastetta kyllä PAMille ja PAMilaisille.